Jeven on ilmanvaihtoalalla toimiva innovatiivinen ja verkottunut kansainvälinen konserni, jonka pääkonttori on Suomessa sekä tehdas- ja myyntikonttoreita Ruotsissa. Jeven on perustettu 1989 ja se kehittää, valmistaa ja myy laadukkaita laitteita ja palveluja, joilla parannetaan rakennuksessa olevien ihmisten työviihtyvyyttä. Kehitämme uusia tuotteita yhdessä alan tutkimuslaitosten, yliopistojen ja oppilaitosten kanssa. Jeven on edustettuna maailmalla lukuisten eri jälleenmyyjien ja lisenssivalmistajien kautta, niin Euroopassa kuin Lähi-idässä ja Aasiassakin. Jeven on yksi Euroopan johtavista keittiöilmanvaihtolaitteiden valmistajista, jonka kehittämät tuotteet ovat avanneet täysin uusia ratkaisuja muun muassa rasvan erotukseen. Loppuasiakkaina ovat useat kansainväliset hotelli- ja ravintolaketjut sekä huippuravintolat että myös tavalliset lounas- ja koulukeittiöt. Jeven on luotettava yhteistyökumppani puhtaan ja raikkaan sisäilmaston luomisessa työympäristöön.